No niin, tiukka ja vauhdikas taisto takana. Lopputulos kotijoukkueelle niukasti 2-1. Vierasjoukkueen päävalmentaja Ari Aaltonen, kommentit illan ottelusta. Onnittelut Hokille, voitos tietenkin. Kova peli. Me oltaisiin voitu tämä ratkaista ihan samalla. Nyt ei vaan, valitettavasti meidän ylivoima oli tänään tosi heikkoa. Siihen pitää meidän nyt saada hyvä jääkiekko-ottelu. Harmi vaan, että kaikki äijät ei ole samalla tasolla kuin joukkueet. Tämä on ainoa huono puoli. Kotijoukkueen päävalmentaja Jari Laukkanen, maalin peli. No joo, kyllä nämä tällaisia on jokipoikia vastaan ja kova kamppailupeli, se tiedettiin ja oltiin kyllä valmiita tänään, että mun mielestä silleen niin kuin pelin päällä oleminen, niin se säilyi, niin kuin se jänne kesti tosi hyvin tänään meidän joukkueella, että sen osalta iso kiitos pelaajille. Tietysti valmistautumisesta ja kun taas kuitenkin aamuyöllä 2:30 aikaan tuohon hallin pihaan tultiin, niin se on aina vähän isompi työ ja varmaan prosessi noille pelaajillekin, että se ei pelkästään ole se, että niin kuin yläpääkin saadaan mukaan, että näissä hetkissä kyllä varmaan se ihan se fyysinen puolikin, niin sen herättämisen ja tämmöisen eteen niin varmasti joutuu tekemään niin kuin ekstra määrä hommia. Et näitä nyt on viimeisen 5 viikon lopun aikana ollut 4 kertaa, että on tultu joku 2:30 tai 3:30 tuohon perjantaina vieraspelistä ja sitten lauantaina kotipeli ja pelkästään yksi peli niistä hävitty lauantaina, että se on kyllä kova saldo tuolta joukkueelta ja niin kuin tänäänkin, niin pelaajat oli päättänyt voittaa tämän pelin ja näin kävi ja ollaan tyytyväisiä. Erittäin hyvä tasoinen jääkiekkoottelu, mestisottelu, niin kuin Turbo sanoi tuossa, että sen allekirjoitan kyllä. Ja ei ollut ensimmäinen kerta, kun varmaan niin kuin jäi jonkun verran, taidettiin vähän keskustella edellispelin jälkeenkin siellä Joensuussa siitä tuomaritoiminnasta, että ilmeisesti ne onnistuu aina 4 huonointa saamaan näihin meidän hyviin jääkiekkopeleihin. Kiitoksia.